Hei, sinä siellä. Tää on tämmönen ihan nopea tiedotusvideo, että mä striimailen nykyään myös Twitchiin. Tää ei tarkoita sitä, etteikö mä ikinä enää striimaisi YouTubeen, mutta mä striimaan nykyään myös Twitchissä. Jotenka, jos sä haluat nähdä edelleen mun livejä, plus haluat nähdä, että mä striimaan mahdollisesti muitakin pelejä kuin Minecraft, niin me seuraamme Twitchissä. Linkki on alhaalla deskissä ja linkki tulee myös tähän, tai tulee nimet kaikki vau vau. Plus, jos haluat nähdä Baba Boy SMP, joka on tällä hetkellä Suomen top 1 SMP, eeppistä gameplaytä, niin menee seuraamaan minua Twitchissä, se näkyy siellä jo. Ei mulla muuta, hei.